tervehdys. Tällä kertaa olisi ruokalistalla lihakukko. Eli ei liity retkeilyyn eikä vaellukseen millään lailla lihakukko, mutta ajattelin, että jos joku tarvii resepti metsästäjälle esimerkiksi erinomainen. Jäniksen lihasta on joskus tehnyt työkaveri toi. Jäniksen vai rusakon lihaa, en muista kumpaan. Tuli kyllä erinomainen ruoka. Ja katsotaan mitä aineksia tähän tarvii. Voita, ruisjauhoa, vehnäjauhoja, pekonia, karjalanpaistilihat, pippuria, suolaa ja vettä tietysti. Siinä on kaikki mitä tähän tarvitaan. Ja tämä kukko tosiaan tehdään, jos haluat tehdä kalakukko, tehdään ihan samalla tavalla. Lanttukukko ihan samalla tavalla. Ja pekoni on vähän tässä valinnainen, että se on aika lihaisa, kun siinä karjalanpaistilihoja on, mutta antaa vähän makua ja rasvaisuutta siihen. Mutta aloitetaanpas taikinan teolla. Tehdään se ensin. Noin, eli siinä on 4 desiä vettä. Ei kun 5 desiä vettä. Siihen laitetaan suolaa. Tommonen pari teelusikallista suunnilleen. Voi sulaa 25-50 grammaa. Ja nyt laitan vähän se hiivaa. Mä tossa tein lanttukukko joku aika sitten ja ajattelin, että kokeillaanpa se hiivaa pistää vähän sen sekaan. Meneekö se pilalle? Niin se vähän tuli pehmeämmäksi se taikina, niin se oli mukavampi leikata. Se voi tietysti aiheuttaa ongelmia siinä, kun se paistetaan, niin jos sinne pääsee joku ilmakupla tulemaan, niin sehän viheltää se kukko, eli vuotaa. Se nyt ei ole vaarallista, kun tätä ei ole tarkoitus mitenkään säilyttää pitkään. Tämähän on säilyntämenetelmä tää kukko ollut ennen muinoin. Joo, eli siinä nyt on 5 desiä vettä, suolaa, hiivaa, voita. Nyt 4 desiä vehnäjauhoja. Vehnäjauhoja on vähän pakko laittaa pikkusen, että sitä sitkoa tulee. Se ei oikein pysy kasassa, jos pelkästään ruisjauhosta tekee. Tänne vaan sotketaan. Ja loppujauho on sitten ruisjauhoa. Noin, siellä on vehnäjauhot. Sitten ruvetaan tätä ruisjauhoa sotkemaan. 8 desiä. En mä sitä mittaile tätä ruisjauhoa. Sitten kun se on sopiva jämäkkä koostumus, niin silloin se on valmis. Ja en muistanut mainita tossa aineksi, että riisiä myös. Mä oon nyt parissa kukossa sitä kokeillut, että laittaa riisiä, niin se imee sen enimmän kosteuden sieltä. Se ei vihellä ihan niin helposti. Ihan voi olla puuroriisiä tai pitkäjyvästä riisiä, melkein mitä vaan haluaa laittaa. No niin, nyt voidaan ruveta käsi vaivaamaan. Tästähän kukosta sanotaan, jos katsot ohjeita, että tää on niinku haastava, mutta minä on kyllä sitä mieltä, että ei tää ole millään lailla haastava. Se on vaan, tähänhän menee tosi kauan, että uunissa saa olla tyyliin 6 tuntia. Mutta eihän siinä tarvi muuta tehdä kuin odotella. Nyt on taikinaa vaivattu, eli se on tommonen kiinteä pötkylä. Ei tartu enää juuri sormiin eikä tonne kulhon pohjalle. Se on varmaan ihan riittävästi vaivattu. Eli tästä tulee 2 kukkoa. Molemmat on samanlaisia. Molempiin tulee sitä karjalanpaistilihaa ja pekonia. Jauhoja tohon saa laittaa aika reilusti. Tää on vähän semmoista tarttuvaa. Otetaan suunnilleen puolet tuosta. Tätä kannattaa vähän jättää tätä taikinaa tonne varalle. Ihan siltä varalta, että jos se kovin viheltää se kukko, niin sitä voi paikata sitten. Sillä vihellyksellä nyt ei sinänsä ole väliä. Se nyt vähän tietysti kuivuu enemmän, jos se vuotaa, mutta ei se niinku mikään maailmanloppu ole tässä hommassa. Sitten vaan kaulitaan. Kylläpä se luistaa. Kaulitaan vaan tämmönen pyöreähkö. Nyt ei ole mikään kauneuskilpailu. Että vaikka sen ei ihan pyöreä ole, niin se varmaan tulee ihan syötävä kukko silti. Joo, eli reunat vähän ohuemmaksi. Keskeltä saa olla semmonen noin sentin paksunen. Ei oo tarkkaa. Kunhan ei liian ohueksi vähän, että se kuitenkin kestää siinä käsitteellä. Noin. Tänne keskelle ripotellaan vähän jauhoja. Tämäkin imee sitä kosteutta sitten. Ja riisiä. Laitan sitä vähän tänne pohjalle. Laitan myös tonne niinku reunalle sitä. Sitten otetaan lihat seuraavaksi. Perinteinen avaa tästä paketti.
Ei mennä saada millään auki. No niin, eli pekonia. Tehdään tähän keskelle tästä pekonista tämmönen peti. Siihen vaan vierekkään tuolla lailla pekonia. Laitetaan vaikka 3 siivua. Se riittää. Tässä on tässä lihassa kyllä rasvaa. Että jos jäniksestä tekee, niin laittaisin ehkä sitä lisää pekonia ihan. Se on aika vähän rasvainen se jänistä. Tehdään tähän keskelle tämmönen lihapino. Eli pippuria ja suolaa mä otin tähän astiaan tästä. Suolaa saa olla silleen, ei nyt älyttömästi, mutta kuitenkin se tuo taikina imee sitä jonkin verran. Saa olla silleen vähän reilummin kuin mitä laittaisi jokin. Sitten käännetään näitä pekonit tähän päälle. Tuolla lailla vähän tasoitetaan. Ja laitetaan vielä lisää lihaa siihen. Tämä pekoni pitää laitoin tähän ton 4 siivua, 3 siivua, niin riittää tähän yhteen kukkoon kyllä ihan hyvin. Ja tosiaan tämähän voi tehdä paljon isommaksi. Mä nyt teen 2, niin mä teen tämmösiä vähän pienempiä. Toisen vie isälle. Isä on syntyperäinen savolainen, niin se jos joku osaa kukkoa arvostaa. Tämähän on tää kukko äänestetty maailmalla yhdeksi kauheimmista ruuista. Huonoimmista ruuista. En ymmärrä kyllä. No, makuunsa kullakin. Niinhän se koira sanoo, kun muniannu oli, mutta itse omasta mielestä on kyllä oikein hyvää ruoka. Joo, eli siinä nyt on tarpeeksi varmaan lihaa. Laitetaan vielä 1 palanen. Käärästään tää kukko kiinni ja sen jälkeen kostutetulla käellä kaikki ne raot umpeen. Ja sitten pannaan ruisjauhoa pintaan reilusti uuniin. Siinä on kukko nyt käärästy kiinni. Vähän tuli ohuenlainen. Mä sitä jouduin jo tosta vähän paikkaamaan. Mutta toivotaan, että se kestää tuolla uunissa. Eli sinnehän siis tulee painetta, nesteet irtoaa lihasta, niin se voi ruveta viheltämään. Eli vuotamaan. Mutta se ei ole maailmanloppu se vuotaminen. Se on vaan sen, kun tää alunperin säilymismenetelmä tää kukko. Eli se on melkein kuin säilykepurkki silloin, kun se onnistuu vuotamatta. Niin siinä tilanteessa se olisi huono homma, jos säilymiseen tätä kukkohommaa tekee. Mutta tälleen kotikäytössä, niin sillä ei hirveän suurta. Tietysti se kuivuu vähän enemmän, mitä se kuivus, jos se ei vuotas. Näin, eli tässä on ensimmäinen. Ja tein vielä toisen. Sitä en nyt kuvaa sitä toisen tekemistä. Ja uuniin mä laitoin 250 astetta ja puoli tuntia. Eli voi olla täydellä teholla. Mutta kuumalla kuitenkin, puolisen tuntia. Eli saadaan tää pinta vähän niinku, saa pintaväriä ja kovettuu se pinta, niin se ei vihellekään sitten niin helposti. Eli pistetään nämä uuniin ja katsotaan sitten miten jatketaan. Lihakukot olivat uunissa nyt puoli tuntia vähän reilu. Eli saatiin vähän väriä pintaan ja kovettumaan tuo kuori. Toinen taisi vähän sen viheltää, ei haittaa. Se on joskus semmoista. Toinen tuntui pysyvä. Ei enää. Nyt voidellaan nää voilla. Eli tällä kun laitetaan voita tohon pintaan, niin se on sitten vähän pehmeämpi, kun se on voideltu se pinta. Se on helpompi leikata ja mukavampi syödä. Tommonen, olisiko tuossa 50 grammaa yhteensä voita, että sillä 2 voitelee ihan hyvin. Joku sutiihan tässä olisi hyvä, mutta kun ei nyt ole mitään pullasutia. Niin. Joo, ja uuni on tosiaan nyt tiputettu sieltä 250 niin 125. Eli lämpö pienennetään, sen haudutetaan loppuun, sitten ei enää paisteta tuota pintaa. Nyt kukot on voideltu voilla. Otetaan alumiinifolio ja kääritään siihen. Tää vähän pitää sen, että tuo ei kuivu niin pahasti ja se pinta ei ole ihan koppua. Se on vähän helpommin leikattavissa ja syötävissä. Siinä on 1. Eli siinä. Kukot on nyt voideltu. Kääritty folioon. Nyt uuniin 5 tuntia, 6 tuntia, sitä luokkaa. Mitä pitempään, niin sitä mukavamminhan se hautuu. Mutta nyt tästä eteenpäin tää on vähän niinku tämmöistä odottamista. Ei tarvitse tehdä mitään. Laitetaanpa uuni. Noniin, nyt on 6 tuntia kukot ollut uunissa. Eli seuraavaksi otetaan pyyhe, kääritään kukot pyyhkeeseen ja sitten mä käärin vielä tuohon sissiviittaan se pyyhkeessä olevat kukot. Eli ideana on se, että se jäähtyy hitaasti.
se kuori vähän niin kuin pehmenee siinä. Jos se jättää tuohon paljaltaan vaan oottelemaan, niin se on melkoisen koppurainen se kuori. Kääritäänpä se nyt pyyhkeeseen ja sitten tuohon sissiviittaan. Siitä ensimmäinen ja toinen. Tämmönen lämpöviitta on aika monikäyttöinen esine, kun tätä voi käyttää ruoanlaitossakin. Sen takia tämän pyyhkeen laita, että jos on rasvaa tai mitään, niin ei tahri suotta mun viittaa. Nyt ne on somaasti siinä maastokuvion alla. Nyt semmonen pari tuntia odotellaan, että se lämpö tasaantuu. Ja toinen tosiaan menee isäukolle, toisen syön itse tai syödään perheen kanssa. Annetaanpa pari tuntia tekeytyä ja katsotaanhan sitten, että miltä se maistuu ja miltä näyttää. No niin, kukko on valmista. Eli se on levännyt tuolla lämpöpeitossa. Tässä on toinen, mikä menee isäukolle. Hyvältähän tuo näyttää. Ja sitten leikataan. Saint Michel Lageria. Maistetaanpa. Oikein hyvä. Mutta miltäs kukko maistuu? Tähän voi laittaa voita, jos haluaa, mutta tässä on varmasti rasvaa ihan tarpeeksi. On kyllä tosi hyvä. Suolaa on just sopivasti. Lihaa on mureeta. Riisit on imenyt enintä kosteutta. 10/10. Elikkä jos kukkoa tekee mieli, niin kaikki nämä kukot tehdään samalla lailla. Eli lihakukkoon laitetaan lihaa, lanttukukkoon luonnollisesti lanttua ja kalakukkoon kalaa. Ja pekonia tai siankylkeä siihen kaveriksi. Tähän lihakukkoon ei välttämättä tarvii, jos karjalanpaistiaineksia käyttää. Mutta jos jäniksen lihasta teet tai rusakon lihasta, niin kannattaa laittaa pekonia tai siankylkisiivua. Jäniksen liha on sen verran rasvatonta, että parempi lopputulos on kuin lisää rasvaa siihen. Ei mitään. Tästähän sanotaan kukosta, että se on vaativa. Tuo tekeminen on jotenkin vaativaa, mutta ei se oikeasti ole. Taikinan teet, kaulit sen, paistat sen. Ei siinä ole sen ihmeellisempää. Ei ole mitään niin kuin rakettitiedettä. Ja tää olikin tämä meikäläisen kanava tämän vuoden viimeinen video. Katsotaanhan ensi vuonna lisää, mitä keksitään. Moro! Haluatko maistaa?